Terve. Minä olen Keition Kohtele Pellik-Anava Lokaja Halkilait och kanapat. Että me voimme pelaamaan kokia asiat laitaan myös alla mustikkaa tilata kanava ammattilauskanava kautta tiedä minulle parempi ja kaikki muuten. Tämä minulle vaatimus tehdä hyvät videot ja lauhat ja hauskat myös teille. Tilata tämä video, laita tilaus, laita pekko ja näkemistä. Hyvää joulut ja lauhkallisia uutta vuotta näkeminen.